Herra Poru! Vittu vaan! Jaa, hyvä suku! Jaa, Poru viimaa, Poru viimaa. Mahtaisiko olla niin, että maalit on pienemmät kuin ennen vanhaa vai? Kuinka kannatti tulla tänään? No niin! Juosilla pitkinä päivinä. No niin, Poumala tekee! Eduskunnan jäsenkirja ei ole tietoinen portti, joka nähdettiin. Toisessa päässä erinomainen tilanne, mutta ainoa vika oli, että maali oli vähän väärässä paikassa. Kyllä, tämä on vielä. Ja maalihan siitä tulee, valitettavasti vain väärä. Nyt näyttää pahaa. Anna se sinulle jo. No niin, vaikka tässä on nyt peliaika lähenee vähitellen loppua, niin... Niin, katsotaan, kun tässä nyt seuraava maali. Ohi menee, hiukan. Hyvä veto kuitenkin. Sijoittaa.
varmasti arvioida, että Kyykäärme Kynnäri Isosaari on sellaisessa vedossa tänään. Sekä eduskunta että KPV vuosimallia 69.